kaikki samassa kusessa. Se on lohduttava tekijä. Sairaudet ja arkiset askareet. Elämisen edellytyksen turhan tärkeät pakkotoiminnot. Ja kaiken maailman turhat kivat viihteen ajanvietteet. Musaa ja elokuvaa ja operaa, ken haluaa. Me ollaan kaikki samassa kusessa tässä elämässä. Aivoveren vuoto, sydänkohtaus, likaset astiat, laskujen maksu, suihkussa käynti, ruoanteko, työ tai työttömyys, ajanvietteet, kitaran soittaminen, biisien teko, makkaran kuoriminen, lasten kasvatus, oksennustauti, naisten iskeminen, saattohoitaminen, arkun kantaminen, ripulointi, krapula ja kebab-pizza, darra-leffaa, tietovisaa, Jumalalle haistattelu, parturissa käyminen, vitamiinit, sokeritasapaino, muutama litra vettä päivässä, katsastaminen, auton tuunaaminen, pyykin peseminen, kaupassa käyminen, ihmisille juttelu, yksinäisyys, melanoma, keuhkosyöpä, aivosyöpä, kivesyöpä, peräpukkamat, esileikit, hampaiden harjaaminen, nukkuminen, rukoilu, tappaminen, itsemurhaaminen, puuron keittäminen, aamupalasi, munan imeminen, karvojen sheivaus, analin nussiminen, liukasten ostaminen, auringon ottaminen, meditoiminen, ateismi, monoteismi, buddhismi, hinduismi, kuseminen, paskattaminen. Lista on loputon, mitä kaikkea tässä maailmassa ja elämässä on. Välttämätöntä ja vältettävää pahaa. Me ollaan kaikki tässä samassa vitunmoisessa kusilaarissa elämässä.